Tää on se tilanne, mihin voi sitten tuon yksiön haltija. Niin mulla ei ole nyt sitä tassulautaa, mutta tässä on yksi. Tästä saisi yhden tilan tämmösen näin. Anna. Joo. Saisinko mä auton avaimet, kun me ollaan varmaan nyt lähdössä? Joo, totta kai. Me ollaan muuten menossa kattoo sitä pekosvauvaa nyt. Mä annan Pasille nää. Joo, mä yritän. Moikka, soitellaan! Tämä verkki.